Terve! Tässä on sitten uusi meidän hitsauskone. Edellinen lähti täysin päivätöihin ja me ostettiin nyt tämmönen tilalle, kun muuttui pikkusen tuo hitsikoneen tarve erilaiseksi. Jos nyt sitten kuorittaisi tuo kone tuosta ja katsotaan mitä se on syönyt. Siinä se kone sitten on kuorittuna. Elikkäs siinä on isoa näyttöpaneelia. Polttimen liitin nestesäiliö, joka on täynnä. Tietenkin Fronius-nestettä pitää laittaa. Kuten edellisessäkin koneessa, niin polttimet on samanlaisia, että siellä on niin pienet kanavat, että jos menee ja laittaa glykoolia, niin se on sitten poltin remontti sen jälkeen. Ja neste ei ole edes kallista. Tämä kone on sisäisellä lankurilla. Eli tässä laitetaan niin lankarulla koneen sisään ei ole erillistä lankuria. On vähän helpoin kuljettaa ympäri hallia. Ja vaunu on pullotelineen kanssa. Sitten vaihdetaan sopiva lanka tuohon ja pyörät, syöttöpyörät. Katsotaanpa mitä täällä on sisällä. Syöttöpyörät näyttäisi olevan milliset sinisestä väristä päätellen. Vaihdetaanpa. Laitetaan ensin lanka sinne. Noin. Sitten syöttöpyörien vaihto. Noin, nyt on 08 syöttöpyörät. Sitten laitetaan lanka sinne pyörien väliin valmiiksi. Kippuralla. Noin. Nyt ne on vaihdettu sinne ja tuonkin pitäisi tuon puntariin vääntää teräs langalle, niin tuo tiukkuus, ettei se mankeloi sitä lankaa. Ja näyttäisi olevan 4-5, niin laitetaan 4 sinne. Se on jousikuorman takana. Laitetaanpa sitten tästä poltin paikoilleen. Poltin paikoille, niin voidaan syöttää lanka tähän sisälle. Ja sitten jäähytysletkut.
Sinisen ja punaisen. No. Laitetaanpa sitten virra koneeseen päälle. Katsotaan mitä meille käynnistys tuo mukana. Eli tässä on nyt Jobmaster Boltin tarkennappas. Niin siellä on näytöllä säätömahdollisuudet. No niin, nyt siinä on päänäyttö. Siinä kun pumppu lähtee käyntiin, niin tiedätte, että kone on valmis starttaamaan. Noin. Sitten katsotaan, että kiertääkö meillä neste. Hyvin tuntuu kiertävä. Tämä on uusimman softan myötä vähän muuttunut tämä näyttö. Tuolta valitaan. No. Synerginen. Sehän tapahtuu samalla lailla kuin siinä toisessakin koneessa. Eli periaatteessa materiaalin paksuus vain valitaan, niin kone näyttää mitenkä se polttaa sen ja tekee sääjöt itse. Tässä koneessa oli optiona vai otettu pulssi, peruspulssi. Noin. Eipä siinä. Pitää viritellä kaasupullo paikalleen ja kokeilla vähän, että pallaako tällä millä lailla tuo. Mitä tuossa on 4 ja 5 materiaalia. Katsotaan mikä on ensituntuma tähän vehkeeseen. Ei hyvä. Taitaa olla materiaali 6. Mitäs mulla on täällä? Mulla on 3 millin materiaali. Laitetaanpa sinne 5, niin miltä se sitten kuulostaa? No joo, heti alkoi tokenemaan. Eli se on saman tien kokeiltava, minkä kuuloinen tuo pulssi on. Pulssi on. Laitetaanpas pulssi hitsateen siitä sitten. Joo. Roiskeiden määrästä näki heti, että tuosta pulssista tulee siinä se suuri hyöty. Ja kato minkä näköinen tuo pulssilla tehty sauma. En oo siis mikään hitsari, mutta
Nyt voisi sanoa, että näyttää aika hyvää.